Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla mä ajattelin näyttää teille, että miten paljon mä luen viikossa. Mä oon tällä hetkellä työtön, joten mä todennäköisesti siivoon, laitan pyykit, astianpesukoneen, haen töitä. Me ostettiin eilen auto, joten me tehdään todennäköisesti jotain siihen liittyvää. Mä luen tällä hetkellä 2 kirjaa, Anna Huangin King of Gluttonia, eli sitä uusinta Kings of Sin-kirjaa, ja sitten Chloe Walshin Boys of Tommenin viimeisintä Releasing 10. Sen lisäksi mä sain toissapäivänä luettua mun viimeisimmän Kindle-kirjan Fate and Furies, joten mä todennäköisesti aloitan jonkun uuden Kindle-kirjan myös. Ei kai muuta kuin mennään videoon. Tänään on maanantai ja mä luen aina, kun mä syön aamupalaa. Ja tällä hetkellä mä luen Anna Huangin uusinta King of Gluttonia, mikä oikeasti julkaistaan vasta huomenna, mutta suomalaisesta kirjakaupasta löytyy 1 kappale Tampereelta. Mä aloitan tän sivulta 124. Ja sen lisäksi mä luen Chloe Walshin Releasing 10, mutta tää on aika raskasta luettavaa, joten mä pidin pienen tauon eilen ja en lukenut. Ja mä jatkan sivulta 424. Kello tulee 5 ja mä oon tässä sivulla 138, eli en ihan hirveästi lukenut aamupalan aikana tätä ja sen jälkeen lähdin tekemään muita hommia. Tää on mun mielestä tosi hyvä. Tää on aika erilainen kuin ne muut. Mun mielestä on kiva, että ne muut hahmot aikaisemmista kirjoista pyörii täällä mukana ja mun mielestä tää Rivals to Lovers -asetelma on aika kiva. Mutta mä en sitten tiedä, onko mä niin hirveän kiinnostunut tällaisista kokki- ja ruokafirma-jutuista. Mutta nähdään sitten myöhemmin, että minkälainen tää on. Mutta tällä hetkellä on ainakin vähän sellaista yearning-vibaa, mikä on kiva. Ja tässä sitten taas niin mä pääsin sivulle 500. Eli mä oon nyt jo selvästi yli puolen välin. Tässä on noin 750 sivua. Ja tää on raskas. Tää on niin kun teemoiltaan ihan kauhea. Mä en tiedä, pidänkö mä näistä hahmoista. Musta tuntuu, että ne on vähän liian nuoria siihen, mitä ne niinku sanoo, että ne on syvässä parisuhteessa ja rakastaa toisiaan, ne on 11. Nyt ne on vähän vanhempia jo tässä 500 sivun kohdalla, mikä on sillä ihan kiva, että ne on nyt jo 14, oisko? 14-15, niin sitten se tuntuu vähän paremmalta. Ja onneksi ne kauheat osuudet on loppunut tässä vaiheessa. Mutta musta tuntuu, että tässä kirjassa ei tulla saamaan minkäänlaista niin kuin closurea. Kukaan ei jää kiinni, kukaan ei saa tietää mitään ei niin tule tapahtua ja se tulee olemaan todella turhauttavaa. Joten mä toivon, että ne huhut, mitä on nyt pyörinyt, kun Chloe Walsh tyhjäsi sen Spotifyn taas, niin kuin se teki tämän julkaisun kanssa, että se Claiming 10, eli se seuraava osa, tulisi jo ensi kuun 26. päivä. Oikeasti mä toivon. Koska mä tiedän, että mä pääsee tämän kirjan loppuun, niin mua ärsyttää ihan suunnattomasti, että mitään ei ennäs selvinnyt. Mutta on tosi hyvä kirja. Mä tykkään tästä sarjasta ihan tosi paljon. Näissä on paljon tunteita ja nämä saa tuntea kaikki mahdolliset tunteet. Mä pidän tästä kirjoitustyylistä. Ja tässä on ihan törkeän hyvää musiikkia. Mutta tää on ehkä näistä kaikista kirjoista raskain. Mä tykkäsin eniten Joeyn ja Ethan tarinasta. Tää on selvästi hitain ja sellainen, että mun pitää vähän puskea eteenpäin, että mä saan luettua. Mutta mä toivon, että mä pidän tästä kuitenkin myös lopussa. Ja sitten Kindlellä, niin mä en tiedä, minkä mä aloittaisin. Mä yleensä luen fyysistä kirjaa aamulla ja päivällä ja sitten iltaisin esimerkiksi sängyssä, niin mä luen Kindleä. Että mun kumppani voi nukkua pimeässä. Mutta mä en tiedä, minkä mä nyt aloittaisin. Mä oon lukenut sitä Helen Scheuerin Legends of Tesmar-sarjaa. Mä oon lukenut sitä sen takia, että sanottiin, että pitää lukea se sarja ennen kuin lukee nämä toiset, nämä Iron and Embers-sarjan. Ja se on siis sitä toisesta siskosta. Ja mulla on nyt se viimeinen kirja jäljellä. Mutta mun mielestä se sarja on vaan se on ihan okei. Se on ihan jees. Mä oon lukenut sen, se liikkuu ihan semi-nopeasti, mutta mua vaan ärsyttää. Mua ärsyttää se päähahmo. Mua ärsyttää, että siinä ei ole minkäänlaista tunnesidettä.
Mä skippaan kaiken Spicein, koska musta tuntuu kiusalliselta, kun ei ole sitä tunnesidettä. Ja nyt vasta alkoi tapahtua niin juonessa. Kolme kirjaa mennyt jo. 1 kirja jäljellä. Ja nyt vasta alkoi tapahtua siinä viimeisen 80% kohdalla. Mut joo, mä oon lukenut Lee Riversin Insatiable ja Psychotic Obsession. Ja mun tekis mieli aloittaa se Little Stranger ja Little Liar. Mut ihmiset on sanonut, että ne on ihan kauheet. Mut siksi mun tekis mieli aloittaa ne. Ja sitten mulla on 1 arkki, tällainen Heaven Sent and Hellbent. Mut se tuli PDF-tiedostona. Joten sitä on tosi ärsyttävää lukea. Se on semmoinen eri formaatti. Ja sitten mulla on pari Ramione fanfickiä kesken. Niin mun pitäisi lukea joku niistä. Niin, mä voisin aloittaa tän Shadow and Storms, mikä on toi viimeinen osa tuossa Legend of Tesmaris, niin mä saisin sen luettua. 28. päivä tulee toi Elisabeth Tierin kakkoskirja tuossa Shifter Guardians Academyssä, eli Edge of Steel. Sitä mä otan innolla. Ja sitten mulla on Camillan kanssa tulossa ensi kuussa body readinä toi Fury Bound. Joo, sit ihmiset on kehunut tätä Poison Daughteria ja sit mä haluaisin aloittaa Ecofortin. Mut mä en voi aloittaa niitä ennen kuin mä saan luettua Zodiac Academyn loppuun. Mulla on 8 ja 8,5 tandem read tulossa ja sit vielä 9. Mut mä en voi aloittaa mun Zodiac Academyn tandem readia 8,5 ja 8 ennen kuin mä saan luettua noin 2, mitkä mulla on kesken. Mut Kindlelle mä voisin aloittaa jo. Nyt mä varmaan syön. Ehkä mennään käymään ulkona tai salilla siellä, kun tuulee ihan hirveästi, tulee lunta. Saatetaan mennä motonettiin tai ajelee tai jonnekin. Ja sitten illalla mä jatkan lukemista. Tänään on tiistai. Mä oon jatkanut näiden samojen kirjojen parissa. Mutta mä en tajunnut, että mä luin näitä molempia kirjoja eilen. Tasan 76 sivua molempia. Se oli vahinko, mutta mä sattumalta aloitin molemmat kirjat sivulta 100 jotain 24 ja päätin ne tasalukuun. Tasan 100, 200 ja 500 sivuille. Mut ei ollut tarkoituksellinen, oli ihan vahinko. Mut mä oon nyt aamupalalla lukenut Releasing Tenia noin 40 sivua pidemmälle. King of Gluttony mun mielestä paranee ja Releasing Ten alkaa lähenee loppua, mutta on jo aikakin, koska se tuntuu, että siellä on välillä vähän semmoista täytesisältöä niin sanotusti, että vähän on hidasta välillä. Ja tänään on julkaistu tää Elisabeth Tierin kakkoskirja tässä Shifter Guardians Academyssä, eli Edge of Steel. Niin ajattelin ostaa tän nyt Kindlelle ja alkaa Kindlellä lukea tätä sitten tänään. Koska mä tykkäsin siitä ekasta osasta ihan tosi paljon. Se on White Shoes, siinä on tämmösiä shiftereitä, jotka on semmosessa taistelukoulussa. Joten tänään mä luen lisää Ana Huangia. Tää on mulle julkaistu tänään. Hyvää julkaisupäivää. Sitten viimeiset 200 sivua menossa viimeistä Boys of Tommenia, mikä on julkaistu. Ja sitten uusi julkaisu myös tänään. Hyvää julkaisupäivää. Elisabeth Tierin kakkoskirja. Tai siis Shifter Guardians Academyn kakkoskirja. Joten näitä 3 kirjaa luen tänään. Tänään tuli Taylorin New York Times-haastattelu, niin katoin sen. Ja sitten tein vähän palapeliä ja kattelin työpaikkoja ja tein vähän jumppaliikkeitä ja soittelin äitin kanssa. Ja nyt menen juomaan vähän iltateetä ja lukea kaikki 3 kirjaa.
Olen lukenut 266 sivua. Mä vasta nyt tajusin, että tää on ihan niinku Bridgerton kausi 2. No rivals, ne ei pidä toisistaan. Se nainen on sanavalmis intialainen. Nää on niinku Kate ja Anthony. Tässä on jopa se kohtaus, kun Anthony nousee sieltä vedestä. You know which one. Tässä mä pääsin sivulle 340. Tässä sivulle 532. Ja tätä mä menen nyt vielä lukemaan. Mä oon nyt menossa salille. Nyt on keskiviikko. Mä luin just äsken aamupalalla loppuun sen Ana Huangin King of Gluttonin. En oo vielä arvostellut, en oikein tiedä miten arvostella. Toisaalta pidin siitä, mutta toisaalta se jäi jotenkin vähän ehkä vajaaksi. Ja nyt kun mä mietin, niin se mies on ihan niinku Emily in Paris, niin siinä on se mieskokki, joka perustaa sen ravintolan, tai silloin se on ravintola ja siinä on niitä Michelin-tähtiä. Niin Sebastian on ihan niinku se. Mut sit samalla se oli myös mun mielestä niinku se Bridgertonin kakkoskausi. Mä sain eilen luettua about 17% sitä Edge of Steel -kirjaa Kindlellä. Se on siis se kakkososa ja se on kyllä ihan tosi hyvä. Siinä on niinku muodonmuuttajia ja siinä on, ne on karhuja ja tiikereitä ja susia ja esim. Basiliski. Ja siinä on vähän samanlainen semmonen käärme kuin Blood of Hercules on se Nyx. Niin tossa on semmonen George. Se ei kyllä puhu, mutta siinä on vähän samaa vipaa. Se on kyllä mun mielestä tosi hyvä, niin tykkäsin siitä. Ja sitten tänään ajattelin lukea sitä Releasing 10 sillä, että jos saisin sen luettua, mulla on 200 sivua about jäljellä, niin jos saisin sen ehkä luettua tänään tai huomenna, niin olisi kiva. Menen salille ja sitten mä varmaan tänään katon sen The Testaments eli Handmaid's Talein se spin-off-sarja, niin siitä on tullut tänään uusi jakso. Niin katon varmaan sen. Nyt mä oon menossa kotiin salilta ja mä ehdin vähän miettiä, että miten mä arvostelisin ton Ana Huangin King of Gluttonin. Ja mä niinku, yksikään Anan kirjoittama kirja ei ole sellainen huono. Sillä on semmoinen hyvä kaava, millä se kirjoittaa kirjoja ja se on niinku aina hyvä. Mutta jossain vaiheessa tulee vähän vaikea erottaa niitä niinku toisistaan. Tai et kaipaisi jotain vähän erilaista. Esimerkiksi tossa oli semmoinen ruokateema. Siinä oli niinku kokki ja sitten ne molemmat oli markkinoinnissa töissä. Musta tuntuu, että tosi usein Ana Huangin kirjoissa niin ne on markkinoinnissa nimenomaan töissä. Tai PR:ssä. Niin mä en tiedä, onko sitä niinku helppo kirjoittaa uskottavasti. Että se markkinointiteema on mukaan jotenkin semmoinen yleismaailmallinen, että kaikkihan sen osaa tyyppisesti. Ja sitten noi on aina tietysti parhaita siinä. Ja sitten mun mielestä se jää jotenkin ehkä vähän pinnalliseksi tai sillai. Sitä oli vähän vähemmän sitä parisuhdetta siinä kuin mitä yleensä. Ja enemmän just tuollaista corporate espionage-tyyppistä työpaikkajuttua, mikä oli sinänsä ihan kiva. Mutta ehkä välillä tulee vaan semmonen, että ne vähän toistaa itseään. Mutta sillä tykkäsin kuitenkin, niin vähän vaikea antaa tähän arvosteluun, mutta ehkä joku 4, 3,5. Mutta ei missään nimessä huono. Tykkäsin kyllä tosi paljon. Eilen mä katsoin sen Taylorin haastattelun. New York Times Magazinein haastattelun. Se oli mun mielestä jotenkin ihan loistava. Siinä vastattiin kysymyksiin, mitä me on mietitty pitkään. Esimerkiksi, että All Too Well on oikeasti kirjoitettu Speak Now Tourin lämpöharjoituksissa. Ja All Too Well 10-minute version on sen jälkeen niinku
uudelleen Taylor etsinyt sen jokaisesta pienestä äänityksestä tai päiväkirjan palasesta niitä OG-lyriikkoja ja sitten yhdistellyt ne. Se oli aika siistiä. Tänään mä ajattelin hakea yhtä työpaikkaa, mikä on niinku hankinnan ja vastuullisuuden. Miksi täällä tuulee näin paljon? Ja ajattelin hakea yhtä työpaikkaa, mikä on niinku hankinnan ja vastuullisuuden tämmönen asiantuntijapaikka, mikä olisi niinku mun koulutuksen mukainen. Mä oon siis kauppatieteiden maisteri hankinnan ja vastuullisuuden saralta ja sitten myös markkinoinnista, että jos ollaan töitä. Ja sitten, että tällä viikolla on vappu, niin me varmaan mennään meidän ensimmäiseen ei-opiskelijavappuun. Niin käydään ehkä Lakituksessa torstaina silloin yöllä Tampereen keskustassa ja sitten perjantaina mennään katsoa kastetta ja ehkä ainakin piknikille, mutta semmoinen on suunnitelmissa ja toivottavasti on ainakin luvattu hyvää säätä, niin toivottavasti on lämmintä ja sillai. Eilen mä pääsin 37% tässä Edge of Steel-kirjassa. Tää on kyllä It's giving. Torstai-päivä. En ole lukenut vielä mitään. Ja nyt mä ajattelin lukea Chloe Walshin Releasing Tenia. Ja sitten me mennään pesee auton ikkunoita. Nostettiin siis auto. Mut siinä on ikkunoissa sellaista kalkkia, vesitippoja, semmosia jäämiä, mineraaleja, mikä sumentaa ja ne näkyy semmosina tahroina. Me on nyt kokeiltu perus mikroliuotinta, lasin kiillotusainetta, mutta se ei lähe. Ja Motonetista ei löytynyt kalkinpoistaja, joten me kokeillaan vielä Universal Stonella. Ja sitten me mennään etsiä joku kalkinpoistaja. Ja mun lukutavoite tälle vuodelle on 90 kirjaa. Mä oon yleensä lukenut noin 100 kirjaa vuodessa, mutta mä en halua laittaa itselleni niin korkeata tavoitetta, koska sit mä alan jahtaa sitä ja se ei ole tervettä. 90-95 on ihan hyvä. Ja tällä hetkellä mä oon lukenut ehkä 36-37 kirjaa. Tää tarkistaa. 36 kirjaa oli totuus. Mun tähtien keskiarvostelu. Keskimääräinen tähtiarvostelu. No keskitähti on 3,9 tähtiä tällä hetkellä. Ja mä oon eniten lukenut kirjoja Lee Riversiltä, koska mä luin sen Edge of Darkness-sarjan. Ja sitten sen Psychotic Obsession, mikä on se prequel. Ja sen lisäksi mä oon lukenut paljon Twisted Sistereiltä, koska mä oon lukenut mun Zodiac Academia eteenpäin. Sitten Helen Scheuererilta, kun mä oon lukenut sitä Legends of Tesmar-sarjaa. Ja sitten nyt Taher Ehmafilta luin Watch Mein ennen Release Mein julkaisua ja sitten heti kun Release Me saapui, niin luin sen. Ja 3. Escape Me tulee lokakuussa, joten sen luen sitten myös. Tätä tahtia, jos jatkan lukemista, niin lokakuussa pitäisi olla se 90 vai 95 kirjaa täynnä. Eli varmaan tulee 100, mutta ei nyt mietitä sitä. Ja kun mä sain nyt luettua sen Ana Huangin King of Gluttonin ja sitten toi Releasing Ten on ihan viimeisillä metreillä, niin seuraavaksi mä varmaan aloitan Zodiac Academyn 8 ja 8,5 tandem-luvun fyysisenä kirjana. Paitsi jos löydän kaupasta tämän Rose Bargainin kakkoskirjan eli Thorn Queenin, mikä julkaistiin nyt, niin jos se löytyy, niin sen sit varmaan luen. Muuten kiinnostaisi jatkaa Addicted-sarjaa ja sitten lukee Heavenly Bodies 2 eli Fallen Stars. Joo, monikko. Niin sellaista. Niin ja sitten viikon päästä julkaistaan Furybound eli Direbound kakkoskirja. Meillä on tosiaan se tulossa se kimppaluku Camillan kanssa, mutta mä en vielä tiedä, että ostanko mä sen heti Kindlelle, kun se julkaistaan, niin me aloitetaan se kimppaluku siitä julkaisupäivästä, vai yritänkö mä sieltä Irlannista löytää kovakantisena, joka mätsäisi tohon mun nykyiseen painokseen. Saa nähdä. Ei toiminut meidän Universal Stone, joten pitää tilata netistä jotain kalkinpoistoainetta. Niin käytiin sitten Prismassa. Kattokaa miten hieno taivas. Oikeesti niin täydellinen vappusää, tämmönen
15 astetta lämmintä ja it's so pretty. Tampereen vappuhulinaa. Voitko ottaa kuvan mun mekosta? Perjantai, vappupäivä. Käytiin Tampereen keskustassa katsomassa vappuhulinoita. Meni perseelleen. Ne markkinat oli ahdistavat, siellä oli liikaa ihmisiä. Oli kiva sää ja lämmin ja muuten oli hyvä meininki. Ja sain luettua tänään Chloe Walshin Releasing 10. Annoin 3,75 tähtiä. Tää tuntui, että tää oli 2 eri kirjaa. Se ensimmäinen osa, missä oli Mark, ja sitten toinen osa, missä ei ollut Markia. Hughyn ja Lizin suhde oli toksinen ja mä en usko siihen, koska ne aloitti niin nuorena, ne oli 6-vuotiaita. Se ei mun mielestä tunnu realistiselta, joten sen takia vähän vähemmän tähtiä. Mutta jos mä ränkkäisin Boys of Tommen kirjat, niin mä sanoisin, että 6. sijalla on Releasing 10, sitten 5. sijalla on Taming 7, koska tää on niin lyhyt. Tähän tarvii toisen osan ja se sama on tässä Releasing 10. Mä tarviin sen toisen osan, kun tässä ei mikään selvinnyt. Niin mä en kestä sitä epäoikeudenmukaisuutta. Sitten on varmaan 4. sijalla Binding 13, eli eka kirja, koska mä ärsyttää, kun Shannon ei taistele vastaan. 3. sijalla on Saving Six. Tää oli kans vähän niinku Joeyn ja Evan aloituskirja, joten se jäi vähän niinku vajaaksi sen jälkeen. 2. sijalla on Keeping 13. Tää on yksi mun lempikirjoista. Tää oli tosi hyvä, tykkäsin. Ja sitten 1. sijalla mun mielestä paras Boys of Tommen kirja on Redeeming Six, eli Joeyn ja Evan kakkoskirja, mikä on periaatteessa Keeping 13 eri point of viewstä. Ne oli aikuismaisempia ja mä pystyin ehkä samaistumaan enemmän kuin Shannonin kirjoihin. Ja mikään näistähän ei siis ole tietenkään huono. Että tykkään näistä kaikista. Tosi hyvä sarja. Ihan kauhea, mutta tosi hyvä. Mikä mua eniten ehkä häiritsi tässä oli se ikä. Vaikka monet on sanonut, että se on oikeanlainen. Vähän niin kuin kertomus sen ajan Irlannin nuorista. Mutta mulla se ehkä jotenkin hiersi. Ja sitten tää on myös ihan kauhea. Eli käsittelee seksuaalista väkivaltaa ja mielenterveysongelmia. Ja musta tuntuu, että Lizzie vaan niinku petettiin joka suunnasta. Kaikki aikuiset lääkärit, vanhemmat, kaikki petti sen luottamuksen ja sen takia siitä tuli minkälainen se on, mutta se ei silti oikeuta sen käytöstä. Ja mä toivon, että siinä kakkoskirjassa, mikä me toivottavasti saadaan ensi kuussa, saadaan vähän niinku oikeutta. Ja Hugh on mun mielestä, mä näen tosi paljon samaa Hughssa ja Evassa. Mä en tiedä, mä toivon, että Hugh päätyy Lizin kanssa yhteen, mutta toisaalta mä en toivo sitä, koska mun mielestä ne ei sovi yhteen. Koska Hugh vaan antaa itsestään ja ei saa yhtään mitään muuta kuin toksisuutta. Mutta tää oli ehkä vähän turhan pitkä kirja. Tää oli tosiaan vähän niin kuin jaettu puoliksi ja olisi ehkä vähän voinut editoida, mutta toisaalta tää on aika nopea lukusta, joten sinänsä ihan kiva. Niin nyt mä oon tällä viikolla saanut päätökseen ton Ana Huangin King of Gluttony'n ja sitten Chloe Walshin Releasing 10:in. Eli 2 kirjaa luettu ja sitten mä oon 37% lukenut siitä Kindle-kirjasta. Ja nyt mä ehkä aloitan joko Addicted for Now Krista ja Becca Ritchieltä tai sitten Unearthly Cynthia Handilta. Mä aloitan nyt tän kevyenä fyysisenä romantiikkakirjana. Sitten kun me tullaan takas kotiin, niin mä aloitan noi tandem readina
mutta ne on niin paksut, niin mä en jaksa kantaa niitä mukana. Nää lähtee äitille luettavaksi. Ja tätä mun pitäisi jatkaa. Mä oon lukenut 2 ekaa, mutta mun pitäisi lukea vielä nää. Koska mulla on tän sivusarja arkkeina Netgällissä. Ja niin kauan kun mä en saa näitä luettua, niin mä en saa sitä seuraavaa aloitettua, jolla mun Netgällin review-prosentti on joku 50. No mä en saa uusia arkkeja. Pitäisi jatkaa näitä. Me tultiin nyt tänne äitin luokse viettää viikonloppua. Ja on käyty kaupoilla, ostettu vähän puutarhakalusteita. Sitten me varmaan nyt grillataan, pestään ja imuroidaan meidän auto. Joten vähän vähemmän tulee varmaan nyt luettua, mutta illalla sitten ehtii lukea. Seitsemän päivän lukustatistiikat on tässä. Mä sain luettua 3 kirjaa loppuun. Anna Huangin King of Gluttony, jolle mä annoin 3,75 tähtiä. Chloe Walshin Releasing 10, jolle mä annoin myös 3,75 tähtiä. Ja Edge of Steel Elizabeth Dieriltä, jolle mä annoin myös 3,75 tähtiä. Fyysisiä sivuja mulla tuli viikossa luettua 689 sivua plus 1 Kindle-kirja, jonka pituus kirjan sivuissa on about 420 sivua. Jos se lasketaan mukaan, niin yhteensä noin 1109 sivua tuli luettua viikon aikana. Keskiarvo on about 100 sivua päivässä, mutta koska sunnuntaina mä en lukenut fyysistä kirjaa ollenkaan, niin se vähän vääristää tätä tulosta, niin se on about 115 sivua, mitä mä luen päivässä. Ja keskiarvokirjan pituudelle on noin 500 sivua. King of Gluttonyssa oli 405 sivua, Releasing 10 oli 750 sivua ja Edge of Steelissä oli se 420 sivua, mutta se oli Kindlellä. Niin maanantaina mä luin 152 sivua ja en yhtään Kindle-prosentteja. Tiistaina mä luin 172 sivua ja 17 prosenttiyksikköä. Keskiviikkona 112 sivua ja 20 prosenttiyksikköä eteenpäin. Torstaina 113 sivua ja ei yhtään Kindle-kirjaa. Perjantaina 93 sivua ja 13 prosenttiyksikköä. Lauantaina 47 sivua ja 18 prosenttiyksikköä. Ja sunnuntaina ei yhtään sivua, mutta 30 prosenttiyksikköä ja Kindle-kirja loppuun. Mä en nyt tähän samaan jaksanut tehdä sitä, minkä Pelinda joskus teki aiemmin, että millä nopeudella lukee vaikka fyysisiä kirjoja ja Kindle-kirjoja ja millä nopeudella lukee suomeksi versus englanniksi tai fantasiaa versus romantiikkaa. Mutta semmoinen voisi olla ihan kiinnostavaa tehdä. Mutta mun mielestä tää about 115 sivua päivässä kuvastaa kyllä aika hyvin mun lukutohtia ja se on mun mielestä aika sopiva nopeus. Ja jos mä yritän sen 90-95 kirjaa saada vuodessa luettua, niin kyllä toi 3 kirjaa viikossa on varmaan ihan hyvä tahti siihen. Mutta joo, se oli semmonen video ja kirjahyllyjen esittelyä ja lukutahtivideota on varmaan tulossa sitten myöhemmin. Mutta kerro kommenteissa, mitä pidit tällaisesta My Week-tyyppisestä videoratkaisusta ja kerro vaikka, että minkä verran sä luet yleensä viikossa.